Se tuolla taas yhdellä kirppiksellä. Tätähän riittää täällä. Kaikenlaista hopeaa ja taidetta ja tämmöistä halvempaa kamaa. Se on kuulemma täällä joka päivä, jos se pitää paikkansa, niin aika jännä juttu. Tämä on messinkiä paljon. Oi, oi. On kuulemma just semmoinen paikka, mistä täytyy tinkiä oikein kunnolla sit, jos jotain mennään ostaa oikeesti. Eihän tämmösen osaa niinku ees kattoo, mitä täytyy kaikissa. Joo. Kummat kelit jatkuu. Se on tämmönen maapallo ostaa. Ja mulla on kyllä samanlainen kota. Uudempi malli. Löytyisiköhän teillä Tintin yksisarvinen, se semmonen pienosmalli vene, laiva. Tuohon ei parane mätkähtää ja kaartu. Tulisi kalle. Kato laukkujakin. Joo. Tämmönen aukio.